No niin, tässä on Excel päällä ja katsotaan vähän esimerkkejä, miten soluviittauksia voi laittaa lukkoon ja miten myös matriiseja voidaan nimetä. Tuossa lukee maanantai, klikkaan siihen ja kiskasen kahvasta, niin mä saan sieltä sunnuntaihin asti laajennettua. Sitten mä oon laittanut kaksi päivämäärää, merkkaan ne molemmat, vedän kahvasta. Sieltä rupeaa tulemaan lisää päivämääriä sitten. Ja tuonne toisen seuraavan kuun puolelle, jos jatkaa, niin se ei haittaa. Eli tämä osaa kyllä sitten vaihtaa kuukautta siinä kohtaa, kun on tarpeellista. Tähän mä haluaisin pistää funktion, joka selvittää tuon viikon päivän. Yhtä suuruusmerkki V, I, sitten tuosta viikonpäivä tuplaklikkaan. Noin. Ja järjestysnumero, niin se pitäisi tuosta C2 klikata, mutta nyt kun tämä teksti menee just siihen, niin mä klikkaankin tuonne ja menen nuolella pari pykälää ylöspäin, niin sain tuon kursorin osuun tuonne tekstin alle siihen C2-soluun. Toki olisin voinut kirjoittaa näppäimistöltä C2. Sitten puolipilkkuja. Nyt tarvitaan tämmöinen numero, joka kertoo, mistä viikko alkaa, niin kakkonen tarkoittaa, että maanantaista sunnuntaihin menee tämä viikko. Niin valitaan tämä. Se ykkönen olisi ollut niin kuin amerikkalaisen kalenterin mukaan, että sunnuntai aloittaa viikon. Sitten sulku kiinni ja enteri, niin toi on näköjään tiistai, toi eka päivämäärä. Merkkaan tästä ja vedän kahvasta, niin kaava säilyy, mutta siellä oleva soluviittaus lähti siirtymään kahvan vetosuuntaan, eli se hakee aina samalta riviltä sitten tuosta kohtaa tuon tiedon, mistä se viikonpäivä sitten selvitetään. Eli toi rivinumero on aina sitten muuttunut tässä kaavassa, vaikka tämä kaava on muuten kopioitunut. No nyt mä laitan tämmöisen funktion kuin yhtä kuin indeksi. Ja sitten laitan tähän tämmöisen matriisin, missä on viikonpäiviä. Ja nyt mä teen ensin tämän väärin, eli en huomaa sitä asiaa, että tämä matriisi lähtee nyt sitten liikkeelle, kun mä kohta vedän kahvasta. Jos en mä huomaa, niin mä laitan matriisi puolipilkku ja rivin numero tosta ja sulku kiinni. Ihan hienosti se haki tähän tämän tiistai. Mutta katsotaas, mikä nyt menee mönkään, kun mä vedän kahvasta. Tämä meni ihan sekasi. Se johtuu siitä, että vaikka tässä ekassa tämä matriisi oli tuossa kohtaa, niin nyt kun kahva meni alaspäin suuntaisesti, niin tässä tokassa se matriisi onkin liikkunut pykälän alaspäin. Kolmannessa, kaksi pykälää alaspäin, neljännessä, kolme pykälää ja niin päin pois. Eli tämä sininen alue lähti kans liikkeelle. Se ei nyt ollut tarkoitus. No miten tämä asia sitten korjataan? Mä maalaan nämä ja painan delete. Se voidaan korjata sillä tavalla, että lukitaan nämä matriisin solut. Oikeastaan riittää, jos lukitsee rivin. Lukitaan se dollarimerkillä, eli tuon kakkosen eteen kun tulee dollari, niin se tarkoittaa edelleen kakkosriviä, mutta nyt toi kakkonen ei saakaan muuttua. Samaten toi kasirivi, sekään ei saa muuttua, niin siihenkin dollari. Alt, GR ja nelonen, niin saadaan dollari näppäimistöltä. Eli tämä on ihan sama soluviittaus H2-sta H8 oleva matriisi, mutta toi 2 ja 8 ei saa muuttua. Ne on lukossa. Sitten katsotaas nyt, niin näin, niin nythän tämä toimii. Ja mikä hyvänsä kaava täällä, niin tämä on pysynyt paikallaan, koska se kakkosrivi ja kasirivi oli lukossa, niin tämä ei saanut liikkua mihinkään. Eli dollarin jälkeen tuleva saraketunnus tai dollarin jälkeen tuleva rivitunnus soluviittauksessa ei muutu, kun laajennuskahvaa käytetään. Se on sen merkitys. Katsotaan toinen konsti tähän samaan juttuun. Olisin voinut tehdä näinkin, että maalaan nämä solut ja kirjoitan tähän kohtaan nimiruutuun, että nämä on nimeltään viikon päivät.
Ja nyt kun mä oon nimennyt tämän alueen matriisin, että sen nimi on viikonpäivät, niin silloin mä voisin täällä kaavassa korvata tämän matriisin tällä viikonpäivät nimetyllä matriisilla. Näin. Eli nyt tuossa lukeekin viikonpäivät siinä kohtaa, missä oli äsken se matriisi. Ja toi on nyt sitten automaattisesti lukossa. Eli viikonpäivät on nimetty tohon, niin ne ei liiku mihinkään. Ja jos mä tästä vetäsen kahvalla alaspäin, niin ei mitään ongelmaa, koska kaikissa täällä on viikonpäivät siinä kohtaa, ja se viikonpäivät tarkoittaa juuri tätä kiinteätä aluetta tässä. Eli myös näin me voidaan tämä asia sitten fiksusti hoitaa.